tossa vai? Nauruvaaraita. Ei, kun mä valtsaan niinku vitosen tuolla puolella. Heitä mä jään itse tuolla puolella. Joo. Vetää ja sitten peruuttaa ja heittää. Nämä putket näköjään. Eikö se ollut hyvä? Noin mä teen tämän, noin tavallaan. Tää nauraa täällä. Joo, mä kuulin sen tonne päähän asti. No ei kuule, mä joudun ite mennä sinne. Velkoon vaan yhtäkin tuossa nauraa. Toi menee niinku maan ajatus. Koska mä en kyllä mennä valtsata tossa. Just tätä mieltä. Hyvä, tosi hyvä. Mitä heillä?